elämässä tulee välillä semmosia ymmärtää jonkun yksinkertaisen asian ja niin kun tajunta räjähtää. Mä haluan näyttää teille mun tämän aamuisen välähdyksen. Miksi kukaan ei ole kertonut mulle, että äitiyspakkauksessa tulee vai ilmeisesti käytännössä kaikki haalarit, missä on semmoinen tietty vetoketjurakenne. Täällä saa tämmöiseksi pussukaksi. Mä annoin hänen nukkua tuolla tunnin, nimittäin pakkasta on 19 astetta. Ja mä oon lukenut, että 15 olisi semmonen niin kun hyvän maun raja, mitä suositellaan. Mut mä nyt kumminkin pistin hänet pihalle, koska mä en saa häntä nukkumaan. Tai saan! Mut se vaatis opettelutappelua ja toiseksi me asutaan yksiössä, joten sit siinä vaiheessa kun mä saan lapsen nukkuu, niin mä joutuisin itse hiipimään täällä. Mä en voisi tehdä mitään sisällä. Mä en usko, että se lapsi ikinä rauhoittuisi. Mä niinku joutuisin makaa hämärässä jossakin perhon takana, että mä saisin sen lapsen rauhoittumaan. Siihen rauhoittumiseen menisi aikaa. Jotenkin se olisi vaan niinku hankalaa. Tietääks meidän illat on semmosia, että mä pistän lapsen nukkumaan ja jos hän kitisee, niinku on useimmiten kitisee eikä rauhoitu heti. Joskus niinku on semmosia yksittäisiä iltoja. Niin, että hän rauhoittuu heti, niin mä vaan niinku makaan hiljaisuudesta ja sit mä syön vessassa tai saunalattialla tai lauteilla. Yksiös vauvan kanssa on mahdollista elää ja näillä sähkön hinnoilla sun muuta, niin mä koen, että tähän elämäntilanteeseen paras vaihtoehto, mut näin niinku muuten, niin en suosittele. Ja sekin on yksi isoimmista syistä, miksi hän nyt nukkuu pihalla. Se on meille helpointa ja varsinkin tässä asumisratkaisussa se on helpointa. Hän nukkuu siellä parhaiten. Plus hänellä nyt on ollut villapipo, kypärämyssy, toppa, pussukka. Itse asiassa tää ei ole niin paksu, kun mä ostin kirpparilta 2 eurolla tämmösen untuvaisen. Mutta tässä mä en saa jalkoja yhteen, niin sit mä ajattelin, että ehkä toi lämmin, kun mä saan jalat yhteen. Tämmönen paksu villahaalari tai mikä semmonen ohut vaatit tai ihan kunnon villahaalari. Ja sitten vielä sen jälkeen merinovilla. Body ja housut. Ja villasukat ja toppatössä se käsiin tumput. Hän on erittäin lämmin. Ei ole hikinen, mutta lämmin. Pikkasen on ne nukkapunainen, mutta ei paha. Mä pistin vuorasin ton niinku suuaukon sillä, että siellä vähän ilma kulkee, mutta kumminkin ei viima käy. Niin, oliko hyvät unet? Oliko? Voi vitsit, maistuisiko sulle nyt tai aamupuuro? Kun sä et aikaisemmin yhtään suostunut syömään sitä. Haluatko leikkiä hetken aikaa? Mä oon pienesti lopettanut lypsämisen, mutta aina silloin kun hän nukkuu hyvin yön, että mä niinku herään semmoset noin 3 kertaa, se on meille hyvä yö. Niin, mulla on semmonen olo, että niinku sen jälkeen kun hän on syönyt, niin on semmoinen olo, että kyllä tuolla on niinku ylimääräistä. Niin sitten ihan huvin vuoksi tyhjentelen ja sitten voi käyttää ruoanlaittoa. Tänään mulla on tosissaan tentti, mistä syystä mä oon jonkun verran ainakin yrittänyt opiskella vaihtelevalla menestyksellä. Ja oltiin sovittu, että Juuso ottaa aamupäikkäreiden jälkeen tyttärensä. Mä annoin viimeisen lähtötissin siinä toivossa, että mä saisin seuraavat 3 tuntia olla ilman häiriöitä tässä kotona. Asia, mitä mä löysin kirpputorilta tai löysimme Juuson kanssa, niin on tämä kaukalopussi. Me ei tarvi enää pukea lasta joka kerta, kun me lähdetään, ja kumminkin ei ole päivääkään, jolloin hän ei olisi tossa autokopassa, koska silloin, kun on Juuson vahtivuoro, niin hän ei viihdy kotona. Musta tuntuu, että porukka puhuu siihen sävyyn, että ei kehtaa lähteä vauvankaan johonkin. Että jos niinku, tietysti tulee vähän sellainen avuton olo tai tämmöistä, että jos ei saa rauhoitettua. Mutta Juus on just se tyyppi, että hän niinku nimenomaan haluaa lähteä vauvankaan johonkin. Hän ei halua jäädä kotiin. Niin tämä on kätevä. Katsokaa. Ne lähtee kuulemma katsoa traktoreita. Mutta niinku paikka, mistä ne lähtee katsoa traktoria, niin mä en tiedä, mitä Jyväskylässä on. Niinku oikeesti. Porissa mä tietäisin, mihin mennä. Sä valehtelet! Sä oot joltakin yksityiseltä mennyt kyselle, sit sä menet kattoo. Mut mä en halua mitään traktoria sit, kun tuut takas. Enkä halua yleistää, että niinku vaan iseillä, koska mä oon törmännyt netissä myös mutseihin, ketkä puhuu siitä, että ei mieluusti heti ensimmäisenä asiana lähde ihmisten ilmoille tekemään vauvan kanssa asioita, koska jotenkin ahdistuu siitä, että se vauva huutaa. Mitä sitten, jos se huutaa? Mä ainakin ekat 3 kuukautta, kun
meillä huudettiin eniten, mikä on aika tavallista ymmärtääkseni. Tai näin mulla on aina puhuttu. Ja meille se oli just niin kuin aina puhutaan, että ekat 3 kuukautta vähän huudetaan tuntipäiväs ja sit se helpottaa maagisesti ja kaikki onkin suhteellisen mukavaa huutamisen osalta. Multa puuttuu semmonen joku osa-alue päästä, että mä ahdistuisin siitä, että mun vauva huutaa ja mä oon ihmisten ympärillä, tai että mä imettäisin keskellä Prismaa, tai että mä niinkun, se on vauva, tai siis niinku ihmiset ajattelee sillä apua, missä mä voin vaihtaa paikan vaipa, missä mä voin syöttää se lapsi, missä mä voin, ei, me ei olla kyllä niinkun, vauva rajoittaa elämää siinä mielessä, että mun mielestä vauvankaan ihan sika vaikeeta tehdä asioita, mitkä vaatii keskittymistä, kuten opiskelu, editoiminen, mitä ikinä on semmoinen, mikä vaatii sun niinku täyden fokuksen ja silmät ja 2 kättä. Kaikki semmoinen tekeminen, niin se on mahdotonta vauvankaan. Mut mun mielestä meneminen ja se, että ottaa vauvan mukaan ja menee, niin se on mun mielestä helppoa. Mä kesälläkin ekat 3 kuukautta, kun mä en opiskellut, niin me mentiin. Me ekat 2 kuukautta, niin meillä on pikkuinen käynyt Kiteellä, Porissa, Turussa, Kuopiossa, Helsingissä pääkaupunkiseudulla. Oikeesti fakta on se, että vaipan voi vaihtaa missä vaan, vaikka auton penkillä. Sä pystyt hyssyttää sitä huutavaa vauvaa missä vaan. Sä pystyt oikeesti vauvan kanssa menemään. Se vaan vaatii sen, että sä hyväksyt sen, että sul menee aikaa siihen syöttämiseen ja vaipan vaihtamiseen. Musta tuntuu, että me ei tehty mitään muuta kuin mentiin, mutta nyt kun mulla on alkanut koulu tai mä oon tehnyt koulujuttuja, niin tää on ollut tosi paljon sitä, että mä jumitan kotona ja sitten Juuso lähtee vauvankaan johonkin, koska hän vaatii sosiaalisia kontakteja ja ihmisiä ja tekemistä ja hän niinku ei vaan siedä olla kotona. Ja sit jossakin vaiheessa Juuso tulee tänne, kun tarvii niinku ruokaa. Ja nyt tätä syöminenkin on silleen, että 3 tuntia voi ihan helposti. Mä niinku tiedän, että ei niinku ole tarvettakaan tissille, niin tää on ihan jees. Mut mä nyt alan jatkan opiskeluita. Tulin pienellä happihyppelyroskien viemisreissulla. Mulla on seuraavaksi koe, mikä mun täytyy tehdä. Minähän sutina ajattelin, että koska koe on avoinna kello 8-21, niin kukaan ei estä sitä, että mä opiskelen koko päivän ja sitten illasta vasta kokeen. Ja mä en ole lukenut ne kaikki materiaalit. Opiskelumateriaalit on totta kai suljettu koko päivän ajan, koska se tentti, jotta siis ihmiset ei voi tentissä lukea niitä materiaaleja. Joten tää ei nyt mennyt ihan putkeen, mutta ei se mitään. Mä luotan minun, en tiedä mihin luotan, mutta mä uskon siihen, että on paljon fiksumpaa niin kun antaa aivojen levätä hetki, syö hyvin, käy pihalla, haukkaa happea ja ole stressaamatta. Mä vedin ylppäritkin. Mä uskon, että mun pärjäämisen avain ei ollut se, että mä olin lukenut hyvin, koska mä en lukenut, vaan mun pärjäämisen avain oli se, että mä en stressannut, mun aivot olivat avoimia sille kaikelle tiedolle, mitä sinne oli patoutunut 3 vuoden aikana. Ja nytkin mä vaan annan mun aivojen olla avoimessa tilassa ja ei se ole niin vakavaa, kunhan pääsee läpi. Tää joulu ja marraskuu on tuntunut kaikalta muulta kuin synkältä. Tässä on syy tälle. Siis aivan ihanaa. Mä tajusin tietääks eilen, että jouluaatto on ensi viikolla. Se oli toinen semmonen tajunnan räjäyttävä asia, minkä mä oon kokenut tällä viikolla. Mä oon kans koko aika meinaa tulla silleen pikkasen kipeäks, mut en kumminkaan. Semmonen tosi snadi katkulkko. Saama. Oi vittu! Mä sain mun runosuoneen sykkimään ja keksin juttua rakennuksen purkamisesta ja kuule 60-70-luvun riskirakenteista. Ja eihän tää nyt ole mikään suoritus, mistä voi ylpeä olla, mutta nyt se on tehty. Sulla on housussa yksi iso riskirakenne. Jeps. Väliseinä. Totta! Niin on! Mut se ei mun housuissa, se on mun sisällä. Se on riskirakenne raskautumisen kannalta. Ah!
minä söin aamulla rieskaa, mikä oli humeessa. Mä siis söin itse asiassa 2 kappaletta omatehtyjä rieskoja. Ne oli tosi hyviä. Sitten mä söin ja otin viimeistä haukkua ja mä huomasin, että se oli humeessa se koko alapinta. Mä olen siis syönyt tämmöstä, tämmöstä rieskaa. Mut mä oon syönyt sen näin päin, kattomatta tonne alapintaan. Ja toi on ollut humeessa. Mä kävin kans suihkussa ja tossa kun mä kävin suihkussa, niin mulla tuli suhteellisen freesi olo syystä, että mä en oo käynyt tällä viikolla vielä suihkussa. Tänään on perjantai. Meidän pöytä on kans kaas, koska se on ollut täällä toimimassa ja mä en oo ollut siivossa jälkeen. Tässä on minun nopea välipalani, missä ei ainakaan ole hometta. Persimoni ja munaka. Siis paistettu kananmuna on mieliteko, mikä mulla on ollut siitä lähtien, kun olen aloittanut imettämisen, siis lapsen myötä. Tässä on joku, mikä saa mut, siis mä en tiedä. Onks mulla joku puute jostakin ruoka-aineesta? Joo. Hyvä. Täytyy ottaa vaippa mukaan. Jeps. Nyt kun pikkunen on valmis, niin tervetuloa seuraamaan ihonhoitorutiinia. Niin tosissaan mulla on tämmöstä rasvaa. Tiettääks, kun omassa ulkonäössä asioita, tai siis mulla on aina ollut asioita, niin kuin, että joistakin asioista on tosi kiitollinen, että on esim. Mulla tulee finnei ennen menkkoi, mut muuten mun juta näyttää aina tältä. Ihan sama vaikka mä pesen sitä viikkoon ja mä rasvaan tätä kookosöljyllä tai ruokaöljyllä, rypsiöljyllä, niin tää näyttää tältä. Mut sit niinku mun naaman muodot. Mulle on suotu tämmönen. Se ei näyttäis, mutta jos mun videoita katsoo, niin tietää, mulla on krooninen kaksari. Mä oikeesti nuorempana ajattelin, että mun naaman muoto on asia, mistä mä en tule ikinä pääsemään yli. Ja mä tuun vihaa itteäni koko loppuikäni sen takia. Mutta mä en jaksa enää. Mä en oikeesti jaksa ja mä en välitä. Nyt me mennään syömään. Mä en useasti laita sukkiin. Me mennään Juuson kanssa syömään. Me ei oikeesti käydä ikinä syömästä. Ehkä kerran kuukaudessa käytäskö? Riippuu vähän. Kerran heses. Me käydään jossain haista paskapaikassa varmaan kerran kuukaudessa, mutta jossain paremmassa ehkä kerran kolmessa kuukaudessa. Niin. Tuolta Venäjän päivä kuuski. 156. Oikeesti Juuson maailman raivostuttavin kuski, koska hänen malttamaton luonne heijastuu hänen ajotapaansa. Tota et lait ikin juuttaa. Jos mä oon rattiraivo, niin Juuson rattiraivo kertaa on 4. Ja niinku se hiillostaa. Hän työttää päivittäin ihmisille, koska sillä menee vattinuri tänään. Tää niin kova. Odota, sulla on stoppi. Turpa kiinni nyt. Kyllä mä nyt osaan ajaa. Paljon tämä sormus maksoi? 20. Onko se liian iso? It's so beautiful! Onko se liian iso? On. No ei. On. Tämä on paketin avausvideo. Mä en itsekään tiedä, mitä täällä on. Minulla on lähetetty paketti. Siis tää ei ole mikään hashtag kaupallinen yhteistyö tai mikä nyt olisi lähetetty. Mikä firma lähettäisi minulle asioita. Mä olen itse fun fact. Mä oon ymmärtänyt, että oikeasti aika monet vaikuttajat lähettää tietysti viestejä firmoille ja niinku hankkii itse myös asiakkaita. Et varmasti on niitä niinku isoja nimiä, ketkä on jossain verkostossa tai kellä on joku hemmetin manageri. Mä en edes suoraan sanottuna tarkasti ottaen tiedä, miten ne asiat hoituu. Mutta olen ymmärtänyt, että myös ihmiset tai niinku yrittäjät kautta somettajat on myös ihan itse yhteyksissä niinku tahoihin, keiden kanssa he haluaa tehdä yhteistyötä. Ja mä en ole ikinä oikein keksinyt, tai siis mulla on montakin firmaa tai tämmöistä tuotet, mitä mä itse ihan tosi hyvälläkin mielellä promoisin. Ja mä oon itse asiassa kerran laittanut koodia yhdelle taholle ja ne ei halunnut tehdä mukaan yhteistyötä.
heillä kuulemma on niinku kaikki tämmöiset vaikuttajakampanja, tai siis niinku on, heillä on jo tarpeeksi niinku somettajia promoamassa tai joku tämmönen mukavan selityksen mä sain, eikä siinä mitään. Mutta mä silleen pienesti tietenks masennuin siitä asiasta ja mä ajattelen, että pitäkää tunkkina, mä en oikeesti halua tehdä tätä hommaa työkseni. Mutta katsotaan mitä täältä tulee. Tää on siis ihan niinku ihmisen, kenet tunnen, niin lähettämä paketti. Mä veikkaan, että on jotain meidän pikkuselle. Hyvää joulua! Arvasin oikein. Täällä on tosi ihana. Täällä on erittäin tyylikäs tämmönen yökkärikokopuku. Näitä tykkään lapsellani käyttää. Onpa hieno. Sitten kun tämän taikinan saa tälleen venytettyä, en siis ymmärrä paljon leipomisesta, mutta näin minulla on opetettu. Et kun tän saa tietenkin venytettyä tämmöiseksi oikein ohueksi kaluksi, kuten näkyy, niin siinä on sitkoa. Ja sitten laitetaan kohomaan. En ole todellakaan mikään leipuri tai kokki, mutta mä teen tän näin. Saisko täällä duunipaikan pizzeriasta? Onko näin? On. Pikkusella tuli raju tunne, kun täytyi nukahtaa ja meillä on mä aloitin 4 kuukauden kohdalla unikoulun. Totutin hänet omassa sängyssä nukkumiseen. Ja meillä on ollut nyt monta iltaa, että hän vaan nukahtaa sänkyyn. Alkuun se oli tämmöstä. Mä en tiedä nyt mikä takapakki on tulilla, kun hän huutaa. Mutta tällä tavalla hän huusi alkuaikoina. Mutta mä koitan kääntää ton huudon päässä, että hänellä ei ole sanoja. Hän koittaa vaan nyt sanoa, että en halua nukkua, että en haluaisi olla tällä sängyssä. Mutta nyt hänen vaan täytyy. Ja hän on vaan siis käytännössä loppu. Ja hän rauhoittuu.